No niin, tervehdys. Mä oon kuvataiteilija Ville Räty ja ollaan täällä Galleri Halmetojassa mun näyttelyn yhteydessä tekemässä nyt podcastia. Mun näyttely käsittelee vähän laveasti psykologian aiheita ja tällä kertaa erityisesti saanut paljon innotusta mun näyttelyn teoksiin Carl Jungista ja hänen teorioista ja ajatuksista. Ja sitä varten mulla on tänään täällä mun kanssa keskustelemassa Jungin asiantuntija Juha Klaavu, psykoterapeutti Juha Klaavu. Niin mä annan Juhan esitellä itsensä tarkemmin. Tervetuloa podcastiin ja kerro vaan, sulla on pitkät tittelit, niin se on helpompi, että sä itse kerrot, että kuka sä oot ja mikä sun suhde on taiteeseen. Joo, muutama titteli vain, eli olen psykoanalyyttinen psykoterapeutti, eli tämä freudilainen psykoanalyyttinen puoli, ja sitten olen jungilainen koulutuspsykoanalyytikko, eli koulutan tulevia jungilaisia psykoanalyytikoita ja olen itse yksi sellainen. Eli on jungilaista ja psykoanalyyttistä näkemystä monia asioihin ja suhde taiteeseen. Nyt kysyt kyllä hyvin laajaa kysymystä. Käytkö paljon näyttelyissä? Valitettavasti se on ajankäyttökysymys, mutta taide kuitenkin on kauhean tärkeä asia, että taiteen kautta iloa, mielihyvää, tiedostamaton puhuu, että mulla itsellä ei ole taiteeseen sellainen joku, että se nousisi jotenkin erikseen, vaan se on enempi siihen elämän kudelmaan niin kuin integroituneena, että se on niin kuin mukana, mutta tuo kysymys saa miettimään, että mikä se on. Mutta hirveän vaikea tämä enempää niin kuin analysoida. Joo, kun mulle itselle taas niin kuin taide on ollut hyvin luontainen osa jo yläasteikäisenä. Tiesin, että musta tulee taiteilija, mä halusin taiteilijaksi ja maalasin jo silloin. Mutta sitten taas on paljon ihmisiä, ketkä ei käy ollenkaan näyttelyissä ja taide ei välttämättä näyttele niin kuin minkäänlaista roolia. Ja musta se on aina niin kuin mielenkiintoista, mutta ehkä sitten taas tuommoinen joku joukkueurheilu ei taas mun elämässä näyttele niin isoa roolia ja joku voi ihmetellä, että miten ei tunne jonkun joukkueen kapteenia vaikka tai jotain muuta vastaavaa, että kaikki elää omissa kuplissaan ehkä siinä mielessä. Joo, mennään sillä tavalla päivän aiheeseen, että mulla tosiaan tässä näyttelyssä on ollut Carl Jungin ajatukset paljon vaikuttamassa ja olen nyt lyhyesti niin kuin perehtynyt siihen ja erityisesti Juhan podcasteissa, missä hän on ollut mukana ja ollut selvittämässä Jungia, niin on ollut mulle niin kuin isona lähteenä ja sen takia sut halusin tänne oikeastaan mukaan keskustelemaankin. Mutta me voitaisiin ensin vähän avata sitä, että ihan maallikkokatsojille, että kuka tämä Carl Gustav Jung oli. Joo, tuossa vähän pohdittiinkin, että kun mä tuun omasta kuplasta, jossa Freud, Jung ja psykoanalyytikot jungilaiset on kauhean tuttuja ja ajattelee, että kaikkihan heidät tuntee ja sitten sä avasit, että ei se ihan niin ole, että kun jokainen eletään omissa kuplissa, mutta psykoanalyysin ja sitä kautta vähän niin kuin modernin psykologian pioneereja oli sekä Freud että Jung. Lähteestä riippuen, että yleensä psykoanalyytikot tykkäävät puhua, että Jung oli Freudin oppilas. Jungilaiset painottaa sitä, että he olivat työtovereita. Ja ehkä kuitenkin tässä jungilaisilla on parempi näkemys, koska Jung loi oman uransa Sveitsissä ja he sitten Freudin kanssa tapasivat 14 tuntia, kun he juttelivat yhteen sitä ennen kirjeenvaihdossa. Eli modernin psykologian pioneereja, isiä sekä Freud että Jung. Heidän tiensä sitten myöhemmin erosi ja Jungin ei herra Jung itse, vaan enempi hänen opetuslapset, oppilaat perustivat sellaisen erillisen koulukunnan, että Jung teki tutkimusta ja omaa teoriaa. Ja tämä tunnetaan nykyisin analyyttisena psykologiana. Se on niin virallinen nimi, mutta kansankielellähän se on jungilaisuus. Niin. Minkä verran
ikään kuin niiden ajatukset sitten eroaa. Et esimerkiksi olen ymmärtänyt, että kun he molemmat on niin kuin pioneereja, että Freud aloitti niin kuin ylipäätään niin kuin hoitamaan potilaita, ja jos sitä ennen oli karkeasti niin kuin laitettu vain lepositeisiin tai hulluja huoneisiin ja näin, että ne on niin kuin hysteriasta, kun silloin puhuttiin vai mikä kaikki. Että niitä alettiin tosiaan niin kuin tutkimaan ja keskustelemaan. Freudkin sai niin kuin hyviä tuloksia aikaa, että ihmiset jopa parantuu. mikä sitten meinasin kysyä tästä niin kuin alitajunnasta, ja eikö se ole niin kuin yksi semmoinen, mikä on heillä niin kuin tosi paljon yhteistä, mutta siinä on paljon niin kuin erottavaakin, että mikä on niin kuin alitajuntaa ja mikä on tiedostamatonta ja mikä on kenenkin termi, ne helposti sekoittuu tuolla kansanpuheissa. Joo, että 1800-luvullahan oli, niin kun sehän oli lääketieteen alla, kun ei ollut psykologiaa, niin erityisesti Ranskassa oli tutkittu ja oli tietämystä, ja siellähän myös Freud ja Jung molemmat kävi hakemassa oppia. Ja Freudilla oli se nyt Loiler, vanhempi kollega, jonka kanssa Freud työskenteli, ja alkoivat kehittää niin sanottua puheterapiaa. Mutta vastaavasti Jung, tämä mun lausunta voi olla huono, Blutschölzkin sairaalassa Zürichissä, niin Jung omien potilaittensa kanssa, hän kyllä kuunteli heitä ja nimenomaan keskittyi ymmärtämään niitä näkyjä, visioita ja fantasioita, että se ei ollut niinkään, että Freud aloitti, vaan hän on ehkä se kuuluisin. Että 1800-luvulla oli aika paljon ja Ranska oli sellainen paikka. Mutta taas lähden Aatamista ja Eevasta, eli hyvin kaukaa, mutta pääsen kyllä toivon mukaan kysymykseen. Eli Freud teki enempi niin sanottujen neuroottisten naisten kanssa työtä, kun taas Jung oli mielisairaalassa, jossa oli nykynäkemyksen mukaan niin psykoottisia ja rajatilatasoisia potilaita. Ja tähän tällainen nopea avaus, että psykoottiset on kolmijaossa se kaikkein vaikein, kaikkein ei-rakentunein mieli, sitten rajatila, häiriöiset rajatilataso, ja neuroottinen on se, johon mun näkemyksen mukaan me kaikki kuulumme. Eli mä en usko, että on terveitä ihmisiä. Mutta tämä oli jo sellainen lähtökohta, jota ei kauheasti painoteta. Jotkut painottaa ja näkee, että Jung teki niin kuin tällaisen dynamiikan kanssa työtä, jossa nämä asiakkaat oli mielisairaalassa psykoottisia, he näki näkyjä, visioita ja harhoja, ja hän keskittyi niiden kuuntelemiseen ja ymmärtämiseen, kun yksinkertaistettuna Freud sitten hienostorouvien hysteriaa tutki. Eli tämäkin on yksi sellainen, miksi heidän näkemykset käsittääkseni myöhemmin alkoi erota, koska molemmat jatkoi omaa tutkimusta omilla paikkakunnillaan, jolloin tietenkin kun materiaali on erilainen, tulee erilaiset kuvat ihmisen psyykkeestä, kun eihän sitä tietoa, mikä meillä jokaisella on, jos me halutaan, ollut heidän käytössään. Mutta tätä kautta tullaan sitten myös siihen kysymykseesi, jos vielä muistan sen, tai yhteen osaa, eli alitajunta ja tietoisuus. Suomen kielessä yleensä alitajuntaa, kun ammattilainen kuulee, niin nyt puhuu psykoanalyytikko, tiedostamaton, jungilainen. Englannissa niin kuin subconscious ja vastaavasti unconscious, tiedostamaton. Joo. Mutta tämä ei ole enää tälleen niin kuin kiveen hakattua, ja sitten tulee näitä sana- ja käännöshirviöitä kuin piilotajunta ja kaikkea muuta. Joo. Mutta hyvin yksinkertaistettuna, kärjistettynä Freudin ajatus oli se, että tuo alitajunta, id, on sellainen vähän niin kuin roskakori, että siellä on ne kielletyt vaikeat vietit ja tunteet ja se kammottava vaikea seksuaalisuus ainakin Freudille. Ja Jung taas näki, että tiedostamaton ei se ole mikään negatiivinen roskakori, vaan se on valtavan potentiaalinen paikka, jossa on paljon tärkeää ja hyvää. Ja hyppää jo vähän sun töihinkin, koska sulla on nimi Shadow, varjo. Niin Junghan puhuu, että
varjossa on myös sellainen osa, joka on kultainen varjo. Eli ihmisen potentiaalit, kyvyt, joita hän ei ole tiedostanut. Mutta tämä on sellainen yleensä yksinkertainen tai niin kuin yksinkertaistus hyvin lyhyesti, millä kuvataan Freudin ja Jungin eroa näkemystä. Joo, molemmat on mulla ollut paljon kuvissa. Mun edellisessä näyttelyssä nimenomaan hirveän paljon vaikutusta sai tämmöinen ajatus, että Freud olisi saanut mahdollisesti Darwinilta ajatuksen siitä, että kun Darwin kaivoi maakerrostumia, pyrki löytämään niin kuin tietoa menneistä ajoista, niin että tämä olisi voinut olla vaikuttamassa siihen, että Freud alkoi ajatella, että ihmismielessäkin voisi olla kerrostumia ja sitten tämän psykoanalyysin kautta voitaisiin niin kuin päästä sinne lapsuuden tapahtumia muihin vaikuttaviin. Uskotko, että tämmöinen niin kuin pitää paikkansa? Onko tämä niin kuin, mä en tarkalleen muista, missä mä oon tähän törmännyt jossain podcastissa tai onko joku vaan kommentoinut näin tai näin, mutta mä en sillä tavalla edes välittänyt siitä juurikaan, että pitääkö se paikkansa vai ei, koska se niin kuin yhdisti tavallaan semmoisia teemoja, joita mulla on ollut paljon maalauksissa, eli maisemaa ja kaikenlaisia kerrostumia, maalikerrostumia ja siitä mulle tuli tämmöinen raidallisuus mun teoksi, että mä ajattelin, että voisi ilmentää ajatusta tämmöisellä niin kuin raidallisuudella ja että niin kuin maakerrostumat vois symboloida sitten tavallaan tätä mielenkerrostumaa kanssa. Niin, kysymys olikin, että ootko itse kuullut tämmöistä ajatusta? En ainakaan aktiivisesti muista, mutta mulla on aina tapana, jokainen asiakas, joka katsoo tai varmasti hymyilee, koska mulla on tapana sanoa aina, että joka asiassa on monta tasoa ja puolta. Ja yleensä jotenkin tuntuu, että me etsimme aina niin kuin yhtä syytä ja täältä se tulee. Kun oikeasti, niin kuin vanha sanonta sanoo, että joka kolikossa on kaksi puolta, todellisuudessa on aina useampi. Et mä en yhtään ihmettelisi, vaikka tuo olisi yksi taso, mutta aika varmaan voidaan sanoa, että se ei ole se ainoa taso ja että se tuosta tulisi, koska mitä hän on niin kuin Ranskassa niin kuin opiskellut ja mikä on ollut keskustelussa ja Bloirelin kanssa, niin kyllähän heillä oli niin kuin käsitys, että on joku näkymätön. Mutta sitten, että Darwinin ajatukset, nehän oli pinnalla, niin varmasti ilman muuta ne on osittain voineet joko enemmän tai vähemmän vaikuttaa. Joo. Ehkä se oli mulle vaan hyvä mainoslause, millä saadaan ytimekkäästi tuotua kuvastoon. Joo, me päästiinkin vähän tuohon termiin, tuohon varjoon, ja voitaisiin vähän tarkemminkin niitä avata. Tuossa kun mä oon paljon tässä näyttelyssä käyttänyt jungilaisia termejä, kuten mun näyttelyn nimi My Shadow, eli varjoni, mikä nimenomaan on nyt tämä tiedostamattoman niin kuin jonkunlainen metafora. Ja sitten mä oon käyttänyt tätä selfieä ja sitten individuaatiota, niin vähän päästiinkin jo tuohon varjoon. Mua itseäni hirveästi niin kuin viehätti se, kun pääsin niin kuin Jungin ajatuksiin käsiksi. Nimenomaan tämä varjoajatus, mikä nyt ei sinänsä niin kuin ole, jos ajatellaan, että sen voi melkein ilman Jungiakin niin kuin oivaltaa, että mulla on niin kuin jotain tuolla mun mielessä, mitä mä en edes niin kuin lähimmille ystäville niin kuin uskalla tai halua sanoa. Mutta mä oon niin kuin, mulla on paljon tämmöistä niin kuin japanilaista ajattelua ollut ja zeniläistä ajattelua ihan tosi nuoresta asti. Ja Japanissa on tämmöinen ajatus ollut, että ihmisellä on 3 sydäntä. Yksi, joka on auki niin kuin kaikille yleisöille ja kaikille, ja toinen sydän on avoin vain niin kuin lähimmille ja rakkaimmille ihmisille, ja 3 on sitten, mitä ei paljasteta kellekään. Ja tämä niin kuin korreloi mun mielestä hirveän hyvin tämän niin kuin, Jungin varjoajatuksen kanssa, että meillä on niin kuin semmoinen tietty kätketty tuolla, mitä me jollain tasolla voidaan niin kuin tarkastella. Ja mä oon pitänyt sitä itse hirveän tärkeänä niin kuin ihmisenä kasvun kannalta, että sä oot rehellinen itsellesi, jos et kellekään muulle, niin itsellesi, että mitä varten sä teet niitä asioita, mitä sä teet, miksi sä käyttäydyt niin kuin käyttäydyt, tai mitä varten sä ajattelet asioista, niin kuin, että niitä pitää niin kuin vähän ruopata, ja voi olla, että ne ei ole aina hirveän miellyttäviä tai semmoisia
niin mitähän mä meinasin, tuleeko sinulla tästä jotain ajatuksia mieleen? Joo, tuo ei ole tuttu tuo japanilainen ajatus, mutta kauhean niin kuin kaunis ja ymmärrettävää, että se kuvaa. Sitten se analogia taas varjoon. Siinä ehkä näen pientä ontumista, kun ajatus on se, että varjo on minulle tuntematon, jolloin mun on yksin kauhean vaikea päästä varjoon. Et yleensä siihen tarvitaan apua, joka on yleensä terapeutti tai voi olla joku muu. Eli sillä tavalla niin kuin se, että avoinna vain minulle, että varjohan on terminä tarkoittaa se, mitä minä en tunnista tiedosta itsestäni. Niin. Ja tietenkin tavoitehan on klassinen jungilainen analyysi, että tehdään varjoa tiedostamatonta tietoiseksi. Joo. Eli sillä tavalla tällaiset lähtee liikkeelle. Joo. No just siitä päästäänkin ehkä tuohon niin kuin varjotyöhön, joka on sitten ikään kuin sitä, millä pyritään. Mä oon siis näin ymmärtänyt, että Jung mahdollisesti ajatteli, että meillä on se varjo siellä tiedostamattomassa, siellä on niitä asioita, mitä yhteiskunta ei meissä hyväksy tai meidän vanhemmat ei meissä hyväksy tai me ei itse hyväksytä tai ne on pelkoja tai haluja, jotka ikään kuin kätkeytyy sinne. Ja ne muuttuu siis niin kuin tiedostamattomiksi. Ja meidän olisi tarkoitus sitten ikään kuin ihmisen kasvun kannalta tulla tietoiseksi tai jotenkin integroida niitä asioita sieltä varjosta siihen meidän minuuteen, siihen selfiin. Onko tämä oikea termi? No nyt menee niin kuin eko-selfie, varjotyö. Eli ensinnä, jos vähän tarkkuutta, varjotyö on, jos oikein muistan Connie Zweikin, joka on Jungilta ottanut paljon vaikutteita, psykoterapeutti, niin hänen lanseeraava termi, joka on sitten uushenkisyyteen otettu. Eli ihan perinteisessä jungilaisuudessa me emme puhu niin kuin varjotyöstä, puhutaan analyysistä. Joo. Ja varjo, niin kun, nyt on tärkeää niin kun ymmärtää, miten Jung käytti näitä termejä. Musta on kauhean hyvä, niin kuin eräs tutkija sanoi, että Jung puhui ja käytti näitä omia termejään enempi allegorisesti. Koska Marie-Louise von Franz, en tiedä onko tuttu, yksi Jungin oppilas. Kyllä. Mallioppilas. Ei ole juuri niin, joka teki kauhean tärkein työn sillä, että hän niin kuin Jungin ajatuksia vähän selkeytti ja avasi, että niitä on helpompi ymmärtää. Niin hän eräässä kirjassaan, Der Böse, mä aina artikkelit menee sekaisin Saksassa, mutta että The Shadow and Unconscious tai joku tällainen englanninkielinen, hän kertoo siinä kauhean hyvä esimerkin, kun opiskelijat silloisessa Jung-instituutissa opiskelivat ja puhuivat, mikä varjo on, ja Marie-Louise von Franz oli siinä niin kuin johtamassa keskustelua, oppituntia. Kun Jung sattui tulemaan kävelemään ohi, niin Jung niin kuin suuttui ja tuhahti, että siihen tyyliin, että mitä te teorisoitte, että varjo on tiedostamaton. Ja älkää niin kuin teorisoiko. Ja kuitenkin sitten hän omissa kirjoituksissaan määrittelee jossain varjo hyvin spesifisti, jossain vähän löysemmin. Eli oikeastaan kaikki nämä Jungin termit, niin kuin varjo, self, anima, animus, ne on parempi ottaa allegorisina ja ymmärtää, että nyt puhutaan tämän tyyppisestä jutusta. Mutta se ongelma, kun jungilaiset, yksi helmäsynti tuntuu olevan, että he ovat kauhean uskovaisia, että halutaan tehdä dogma ja siitä halutaan tehdä sellainen toimiva psyykkeen kuva ja oppirakennelma. Niin. Mutta kun se ei toimi. Se ei yksinkertaisesti toimi, koska Jung ei rakentanut sellaista systeemiä. Hän aina niin kuin tutki lisää, hän muutti sitä määritelmää ja kun se ei ollut hänellekään sellainen kirkas ja selkeä. Eli nyt tällainen pitkä johdanto, koska kun me tullaan vähän puhumaan näistä termeistä, tämä on hyvä tietää, että siellä ei ole sellaista, että se on just näin ja tarkasti, ei noin. Eli Jung puhuu, että meissä on tiedostamaton ja on kollektiivinen tiedostamaton, jolloin varjo, se joka on tiedostamatonta minulle, on minun henkilökohtaista, siellä on minun henkilökohtaiset vaikeat, kipeät asiat, siellä on se kultainen varjo ja mun potentiaalit, mutta sitten on kollektiivinen varjo, jossa on niin kuin
ihmiskunnan, toki voidaan jaotella, että länsisuomalaisten, suomalaisten, eurooppalaisten ja niin edelleen varjo. Eli varjossakin on monia eri tasoja. Onko tämä kollektiivinen varjo niin kuin enemmän kulttuurinen ikään kuin, vai mä ymmärrän kyllä, että se menee tosi niin kuin laajaksi, että mennään niin kuin eläinkunnan varjoa tai siis niin kuin, ja kasvikuntaa ja kaikkea kattamaan melkein jonkun tämmöisenkin mä löysin, että se kattaa koko maailman, siis maailman kaikkeuden. Yksin mennään, niin, joo, että mennään niin kuin, mutta ehkä jos nyt pysytään vähän niin kuin tiiviimmässä jotenkin, ehkä voidaan ajatella sitä myös ton ihan niin kuin psykoanalyysin ja muun tällaisen modernimman psykologiankin kautta, että onko tämä, ajatellaanko ammattipiireissä, että tämmöinen kollektiivinen alitajunta on, joka vaikuttaa tuolla, ja onko se sitten sellainen niin kuin kulttuurinen, niin kuin sen voi helposti ymmärtää niin, että kun elän suomalaisessa kulttuurissa, niin halusin tai en, niin mulle tulee tiettyjä piirteitä. Jos olisin syntynyt johonkin japanilaiseen tai espanjalaiseen kulttuuriin, niin mun temperamentti voisi olla toisenlainen. Ja että tavat ja just ne asiat, että mitä me hyväksytään meidän kulttuurissa ja mitä taas jossain toisessa, sanotaan, että jossain kulttuurissa hyväksytään kannibalismi ja tämmöinen, että siitä saadaan jotain voimaa, niin totta kai susta rakentuu aivan toisenlainen niin kuin ihminen. Että puhutaanko silloin tästä vai puhunko aivan eri asioista? Niin, ja nuohan on enemmän sellaisia, mitä me tietoisesti voidaan havaita. Ja nyt on tärkeää muistaa, että tämä kollektiivinen tiedostamaton on hyvin jungilainen ja termi ja näkemys. Ryhmädynamiikassa, erilaisissa ryhmäteorioissa viitataan niin kuin ryhmän tiedostamattomaan tai matriksiin, johonkin tiedostamattomaan, mutta yleensä kollektiivinen tiedostamaton on hyvin jungilainen, johon ei kauheasti niin kuin psykoanalyytikot tai uskaltaisin nyt puhua sitten kognitiiviset, ratkaisukeskeiset tai muut psykoterapeutit, jotka enempikin työskentelee tietoisuuden ja fokustaa siihen. Ne ei ole A joko kuullut, B välitä tai ei usko siihen. Eli tämä on sellainen hyvin spesifi jungilainen juttu. Ja aina on kauhean vaikea, niin kuin, no mites psykoanalyytikot tai psykoterapeutit, että mä olen itse juhalainen tai klaavulainen, eli mulla on mun teoriataustat ja mulla on mun näkemys, koska jungilaistenkin piirissä, joille se on vähän sellainen, että okei, on kollektiivinen tiedostamaton, niin siitäkin on valtava erilaisia näkemyksiä. Eli mun on kauhean vaikea, mahdoton vastata tuohon, mitä se kysyy. Eipä tarvitse kiveä hakata ja sen takia niin nämä on mielenkiintoisia aiheita käsitellä taiteessa, koska ei olla tekemässä niin kuin terapian menetelmää tai mitään tieteellistä faktaa, vaan nimenomaan niitä mielikuvia voidaan saada ja ne voi viedä niin kuin ihan omiin sfääreihin, saada hienoa taidetta aikaiseksi ja näin. Mutta hei, mennään enemmän nyt tähän näyttelyyn, ennen kuin tässä aika vilistää, niin mulla on tämmöinen kysymys täällä, että minkälaisia jungilaisia viitteitä sä näet näissä mun teoksissa, jota nyt tosiaan hetken vähän katsella tuon mun näyttelyn. Niin. Joo, tämä on kysymyksenä vähän vaikea, että kun mä en tiedä mikä on jungilainen viite tai mikä on jungilainen asia, mikä voi nähdä taiteessa. Että, no psykologisessa mielessä vaan, että minkälaisia ajatuksia susta tulee niin kuin vaikka nyt tekijästä, eli minusta tässä tapauksessa, tai tuosta näyttelyn sisällöstä, että onko esimerkiksi Jungvaan tai varjo nyt päälle liimattua vai näkyykö se jotenkin niin kuin sisältönä? Joo. Mä tuossa sulle kommentoinkin, kun annoit tuon teosluettelon ja nimet, niin sanoin, että sulla on todella kaunis varjo. Eli tuossa nyt en muista ulkoa, mutta minun varjoni A ja minun varjoni B, jotka on musta kauhean niin kuin miellyttäviä, harmonisia töitä. Niin kun mä ajattelen itse varjoa, tiedostamatonta puolta, joka on yksilöille yleensä vaikea, jota käydään analyysissä tai terapiassa, niin siellä on yleensä niitä, mitkä on vaikeita, on viha, kateus, katkeruus, positiiviselta puolelta ne potentiaalit. Niin tiedätte, sitten kun näkee kauniin harmonisen työn, jonka nimi on minun varjoni,
Mutta että mä katson tietenkin niin tästä viitekehyksestä, mutta jos niin laajemmin katsoo, se mitä sä kuvasit mulle, miten sä teet taidetta, näin mä kuulin, korjaa, että sä et niinkään, että nyt mä piirrän ton, vaan sä kuuntelet itseä, annat sen virrata, tulla, viedä sieltä tiedostamattomasta tulevaa. Ja sehän kuulostaa musta, jos joku on ja voi olla jungilaista, niin se on sitä, jolloin ikään kuin me emme ole vain tietoisuuden varassa ja älyn, vaan me otetaan myös tiedostamaton huomioon ja annetaan sille tilaa ja kuunnellaan. Ja nyt on tärkeää muistaa myös se, että monesti ajatellaan, että jungilaisuus keskittyy vaan sinne. Ei. Jungin ajatus oli se, että me tarvitsemme sekä tietoisuutta että tiedostamatonta. Neuroosit, kuten he puhuivat, syntyy, kun tietoinen ja tiedostamaton on epätasapainossa. Ja Jung varoitti, että älkää antautuko tiedostamattoman vietäväksi. Että se on toinen harha, että hevosen selästä voi tippua oikealle vasemmalle, että jos me ollaan vain tietoisuuden varassa, se on toinen, mutta moni niin kuin heittäytyy vain, että alitajunta tiedostamaton vie ja se on hyvä. Se on niin kuin toiselle puolelle tippumista. Eli mä kuitenkin kuulen, että sähän tietoisesti maalaat, sä tietoisesti haluat kuulla. Eli silloin tässä se hissiliike tietoisuuden tiedostamattoman välillä on tietoisesti haettu, sä ruokit sitä, haluat sen toteutuvan. Niin siinä mielessä voi sanoa, että nämä on hyvin jungilaista. Joo, no kyllä mä siis just se mikä mulla tuossa hyvin paljon niin kuin Jungissa lähti korreloimaan on tavallaan se, että mä tykkään niin kun mä lähden tekemään näyttelyä tai teoskokonaisuutta, mulla on se aika isoja ja pitkiä prosesseja noin, että tulee paljon teoksia yhteen teemaan. Niin mä saatan lukea paljon, kuunnella ja kirjoittaa ja ajatella ja tehdä sellaisia muistiinpanoja, niin kuin, että mikä mua milloinkin sattuu kiinnostaa. Mutta sitten kun mennään työhuoneelle, niin ajatus on se, että kaikki järki, ajattelu ja semmoinen niin kuin systemaattinen toiminta jäisi enemmän sinne niin kuin työhuoneen puolelle ja siellä sitten vaan niin kuin ilmaistaan suoraan ja lähdetään maalaamaan, katsotaan mitä syntyy ja uskotaan siihen prosessiin, että kun aloitetaan ja se prosessi vie jonnekin, niin se on semmoista hallitun ja sattuman vuoropuhelu, että välillä heitetään ja katsotaan mitä syntyy ja sitten analysoidaan jälleen, että hei, mihin suuntaan tämä on menossa, onko toi hyvä suunta vai pitäisikö mennä ja kokeillaan niin kuin samoja juttuja eri tauluihin ja pysytään niin kuin samojen teemojen äärellä. Ja sitten mä oon huomannut, että tavallaan se prosessin kautta päästään paljon pidemmälle kuin sillä tavalla, että mä luonnostelisin, että tämmöinen sommitelma ja nämä värit ja sitten toteuttaa se on semmoinen kopio. Että se ei ole koskaan tuntunut kauhean luontevalta. Ja sitten tämän prosessin kautta tuntuu, että on myös saanut niin kuin, ikään kuin oppinut ymmärtämään, että miksi tämä aihe mua kiinnostaa ja mitä varten mä oon näitä asioita maalannut ja näin, että se niin kuin tietyllä tapaa sieltä tiedostamattomasta niin kuin nousee jotain ymmärryksen puolelle sitten. Ja tästä ehkä jotenkin niin kuin, ehkä voi kuvata se, että mä joskus päätin, että mä maalasin enemmän niin kuin abstrakteja töitä ja sitten työt rupesikin näyttää maisemilta, kun ei joku vaakaviiva tarvitaan, niin ihmiset ei suostu näkemään sitä enää abstraktiona, vaan kaikki halutaan ymmärtää. Niin sitten mä ajattelin, että kyllähän nyt maisemasta täytyy saada hyvä taideteos aikaiseksi ja ajattelin, että mä keskityn siihen vaikka vuodeksi. Ja nyt mä oon niin kuin jo kohta 15 vuotta, varmaan ties kuinka kauan niin kuin käsitellyt samaa aihetta ja jäänyt niin kuin, en niinkään vangiksi, vaan tuntuu, että aina löytyy niin kuin uutta ammennettavaa, aina uutta ymmärrettävää ja sillä tavalla, että se on ollut ja sitten voidaankin ehkä mennä tuohon. Niin saanko tähän kommentoida? Joo, kommentoi. Koska tuo, miten sä kuvaat sun työtapaa, niin sehän kuulostaa jungilaiselta. Jos niin. Tällaista termiä. Jungilla kyllä se ilmeisesti totta on, kun hänen opetuslapset alkoivat tehdä dogmaa, oppeja hänen niin kuin, näkemyksistä psyykkeestä, niin Jung sanoi, luojalle kiitos, minä olen Jung enkä jungilainen. ja se niin kuin monella on unohtunut, että se mitä Jung tarkoitti omalla prosessilla, mikä on hänelle jungilaisuutta, on nimenomaan se, että jokainen kulkee oman prosessin, oman tien, eikä tule uskovaiseksi, joka osaa katolilaisuuden, jungilaisuuden tai luterilaisuuden dogmat ja osaa kertoa, se on näin. Vaan päinvastoin kulkee omaa tietä, oppii oman tavan
tehdä töitä, taidetta, elää ja vähän eri asia löytää oman myyttinsä. Mutta juuri se oma ääni, oma ainutlaatuisuus, joka on myös osana individuaatiossa. Että sillä tavalla tuohan on hyvin jungilaista. Eikä se, että taideteos pitää tehdä näin ja näitä askeleita, koska näin on opetettu. Niin. Joo, no tosta mua itse asiassa niin yksi kysymys nouseekin esiin, että tämä on ollut niin mun modus operandi jo niin tosi pitkään, varmaan ihan kouluajoista lähtien. Mä en koskaan niin halunnut luonnostella ja sitten toistaa sitä luonnosta tai liian pitkään miettiä, vaan että lähdetään niin tekemään. Ja on ehkä päädytty nyt tämmöisiin jungilaisiin niin tapoihin ilman, että mä oon tiennyt yhtään mitään niin Jungin teorioista. Ja se onkin niin musta ehkä mielenkiintoinen tavallaan, että mä oon ymmärtänyt, että Jungilla niin jonkunlainen terapiamuoto myös on ollut tämä aktiivinen imaginaatio tai tämmöinen niin mandalan tekeminen tai sillä tavalla, että tutkitaan sitä jotenkin taiteen kautta sitä omaa psyykettä tai mitä siinä nyt sitten tutkitaankaan, että onko mahdollista näin niin kuin taiteilijana, jos ei tuntisi Jungia ollenkaan, ikään kuin päästä eteenpäin tämmöisessä individuaatioprosessissa ihan niin kuin, vähän niin kuin omin nokkineen, vai tarvitaanko siinä sitten joku tulkitsija, joku jungilainen, joku analyytikko, joka on niin kuin ulkopuolinen? Joo, tuossa on musta paljon asioita. Ensinnä pikkusen se, että Jung maalasi yhdessä vaiheessa mandaloita, että hän selvitti omaa psyykkistä tilansa. Sitten aktiivi-imaginaatio on täysin oma tekniikka, jossa ei maalata, ei tarvitse mitään, vaan siinä on jotain hyvin samankaltaista kuin sä kuvasit. Eli koitetaan tyhjentää mieli ja antaa tiedostamattomasta nousta materiaalia, kuvia, hahmoja, joiden kanssa niin kun lähdetään keskustelemaan niin kuin ne olisi todellisia. Ja sitä kautta se prosessi syvenee. Tällä tavalla voidaan tutkia unia. Jossain niin kuin se on väärinkäsitetty, että aktiivi-imaginaatio on vain unen tutkimisen menetelmä. Se ei pidä paikkaansa. Aktiivi-imaginaatio on Jungin ja näiden varhaisten jungilaisten mukaan kaikkein voimakkain ja tehokkain väline individuaation aikaansaamisessa, oman psyykkeen työstämisessä. Mutta nyt sitten individuaatio lyhyesti yksinkertaisesti on tosi kovaa. Itseksi tuleminen, vapautuminen kulttuurin, ympäröivän maailman, vanhempien, mitä aiemmin kuvasit, niiden toiveista ja omasta mukautumisesta, niin Jung kuvasi, että individuaatio on koodattu jokaiseen ihmiseen. Et vähän samalla tavalla, kun otat jonkun puun tai kasvissiemenen ja laitat sen maahan ja se alkaa kasvaa. Se, minkälainen kasvi tai puu siitä tulee, se on siinä siemenessä. Niin ihmisessä on kyky, teleologia, suunta, tahto, voima kohti individuaatiota. Et se on niin kuin ihmisen ominaisuus Jungin mukaan. Mutta sitten on tärkeää muistaa, että jos me eletään ympäristössä vaikkapa niin, että koko elämä menee selviämiseen köyhyyden keskellä, niin todennäköisesti meillä ei kauheasti ole psyykkiseen työskentelyyn individuaation mahdollisuutta. Tai jos lapsuus on ollut äärettömän traumaattinen, kivulias ja niin edelleen, jolloin tarvitaan niin kuin optimaaliseen individuaatioon näiden asioiden läpikäymistä tai ympäristössä sellaista turvaa, rauhaa, että koko elämä ei mene ikään kuin vaan hengissä pysymiseen. Ja tähän myös tietenkin terapia on äärettömän niin kuin auttava väline. Ja se, joka on käynyt omaa matkaa, ymmärtää alitajunnan, tiedostamattoman kieltä ja ei ohjaa prosessia. Mutta aina kysytään, miten sä ohjaat, tai mä sanon, että en mä ohjaa alitajuista prosessia. Mä kuuntelen ja seuraan, mitä sussa tapahtuu. Ja sen mukaan mä voin peilata, kysyä ja näin. Mutta en mä ohjaa sitä, mitä sussa tapahtuu. Ja tämä on sama individuaation kanssa. Taas lähde Aatamista ja Eevasta, mutta on tärkeää musta avata tämä. Eli kaikki se, että ihminen lähtee tietoisesti tavoittelemaan individuaatiota, itsekseen tulemista, se on jo, että sä otat aimo askeleen sillä matkalla.
Ja tietenkin se on vähän kaikessa, että jos sä haluat olla huippu-urheilija, sanotaanko vaikka PJJ:ssä, sä todennäköisesti menet salille, hankit opettaja ja seura, jossa voi treenata. Kyllähän se siellä onnistuu paremmin kuin sillä, että sä olet yksin takapenkillä tai takametsässä ja ei ole internettiä ja luet jotain kirjaa, että tollainen liike yksin. Eli siinä mielessä ehkä huono metafora, mutta että siksikin terapia on äärettömän tehokas. Se auttaa, kun on ihminen, joka ymmärtää tiedostamatonta, sen kieltä, unia, visioita, niiden symboliikkaa. Mutta tietenkin kaikki luova työ, jossa sä olet tiedostamattoman äärellä, niin kuin taiteilijoiden etuoikeus on. Hyvänen aika käyttää elämänsä, aikansa siihen, että saa olla tiedostamattoman äärellä, ammentaa siellä. Niin onhan se niin kuin mahtava juttu ja sillä niin kuin omaa individuaatioprosessia, joka on ihmisen luontainen osa, nopeuttaa. Se onkin kiinnostava tavallaan, sitä mä oon kanssa pohtinut, että itse olen kokenut, että on hirveän paljon ehkä henkisesti voinut kasvaa niin kuin taiteen äärellä ja vaikka mä en pidä sitä niin kuin terapiaa, niin kyllä mä ymmärrän, että se on niin kuin terapeuttista, että jos ahdistaa ja sä menet työhuoneelle maalaamaan, niin se ahdistus voi purkautua siihen tekemiseen ja jos on hyviä fiiliksiä tai nähnyt jotain tosi mielettömän hienoa taidetta, joku on tavoittanut sen, mitä sä itse etsit, niin hirveä into mennä työhuoneelle ja maalata ja tehdä. Ja sit saa paljon niin kuin elämää sisältöä ihan niin kuin näyttelystä ja muista. Mutta että ehkä niin kuin, tavallaan, niin kuin, tai ehkä kritiikki, mutta olla kriittinen ajattelu siitä, että jos se olisi kovinkin terapeuttista se taiteen tekeminen, mitä se ei tietenkään tietysti kaikille ole, mutta että jos se edistäisi sitä henkistä kasvua, no, hyvissä tapauksissa varmaan näin onkin, mutta että tavallaan taiteilijoiden piireissä on kyllä hirveä määrä niin kuin hyvin herkkiä ihmisiä ja mielenterveysongelmat on niin kuin, näyttelee isoa roolia myös niin kuin taiteen kentällä, eikä nyt varmasti vähiten sen takia, että tämä on aika vaikea tapa tulla toimeen, että mikä niin kuin heikentää sitä ehkä sitä psyykkistä jaksamistakin sitten. Kyllä, mutta että just tavallaan se mun kysymys tavallaan olikin, että pitäisikö olla joku apulainen sitten, joka tulkitsee myös. Tai sitten itse vähän niin kuin vastata niin, kyllä. Eli silloin kun on optimaaliset tai optimaalisemmat lähtökohdat, että jos on sellainen vakaa tausta, itsellä kyvyt ja jos sattuu olemaan mesenaatti tai iso perintö, että silloin voi heittäytyä taiteen tekemiseen, jolloin se voi olla, musta sä käytit hyvää jakoa, terapeuttista, mutta ei terapiaa. Eli nimenomaan se, että silloinhan se voi olla paljon enempi individuaatiota auttavaa, mutta ilman muuta mielenterveysasiat ja ongelmat, ei taide niitä ratkaise. Meillä on toki taidepsykoterapia ja Jungihan oli oikeastaan ensimmäinen taidepsykoterapeutti. Ja meillä Zürichissä, missä itse kouluttaudu, sehän on yksi niin kuin keskeinen osa niin kuin koulutusta, jolloin me työstämme, opimme olemaan, niin kuin, nyt en sano taiteen, vaan sen alitajuisen materiaalin äärellä, koska tämä on kauhean tärkeää erottaa, että kun mun asiakkaat tai minä teen prosessia, mä en tee taidetta, sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Tämä on alitajuista materiaalia, mikä tuo tiedostamattoman tietoisuuteen ja me työstämme. Sen tarkoitus ei ole olla mitään muuta. Se, että jos se voi olla taidetta, näyttää kivalta tai miten taide kukin määrittelee, se on kiva sivutuote. Mutta meidän tarkoitus ei ole tehdä taidetta ja tämä on kauhean tärkeä niin kuin, tämä ero tehdä selkeäksi. Joo. Sitten voitaisiin mennä tuohon kysymykseen, että niin kuin mikä Jungin suhde oli taiteeseen. Mä en sitä hirveän hyvin. Sä mainitsit ton aktiivisen imaginaation. Ja itse asiassa senkin voisi avata vähän, että mitä se käytännössä niin kuin on, että onko se kirjoittamista enemmän vai voiko sekin liittyä tähän niin kuin ikään kuin luovaan maalaamiseen tai johonkin muuhun? Joo, siis nyt todella pähkinänkuoressa ja tästäkin on monia eri tapoja, sitä sovelletaan, mutta että miten Jung itse sitä teki, hän tässä olisi 2012 julkaistiin tämä hänen punainen kirja, joka oli ollut salassa sitä ennen. Suosittelen kaikkia lukemaan, jotka haluavat vieläkin pitää kynsihampain kiinni, että Jung oli vain tiedemies.
hän oli oman aikansa tiedemies, ei tänä päivänä kyllä niitä kriteereitä täytä, kuten aika harva siltä ajalta, mutta hän oli myös mystikko. Ja se on musta päivän selvää, mutta joillekin se on niin kuin, ei, leikataan se pois, että jotenkin meidän jungilaisten uskottavuus säilyy. Mutta Jung, niin kuin hän kuvaa vähän sitä prosessia ja mitä hän näki omassa aktiivi-imaginaatiossa, oli se, että hän niin kuin antoi itsensä tippua. Eli hän niin kuin fyysisesti, psyykkisesti koitti lähestyä kohti tiedostamatonta. Että hän ei niin kuin tietoisesti ajatellut, että nyt mä lähden Ranskaan, Nitsaan tai jonnekin ja siellä tapahtuu, vaan tyhjentää mielensä ja antaa sitten tiedostamattomista niiden hahmojen, symbolien tulla. Ja alkoi niin kuin seurustelemaan, puhumaan, on se sitten sanoilla tai mielen sisällä ikään kuin, mitä hän teki puhumaan. Ja tätä kautta tämä prosessi syveni hänellä. Tästä on monia eri variaatioita. Robert Johnson, hän puhuu, että yksi hyvä tapa on kirjoittaa. Jotkut maalaa. Kirjoittamisessa on ehkä sellainen helppo, jos on joku symboli tai hahmo, jonka kanssa juttelee. Niin, vähän niin kuin silleen automaattikirjoitusta, että kirjoittaa oman tai eri käsialalla ja toisen toisella, että erottaa myöhemmin. Mutta aktiivi-imaginaatiosta voi hakea niitä hahmoja, inspiraatiota ja tunnelmia, mitä voi maalata. Ja Jungin punaisessa kirjassa on juuri näitä jumalhahmoja, näkyjä, mitä hän näki ja koki. Eli se on ihan Jungilla ollut alusta saakka. Tuo kuulostaa vähän tavallaan sellaiselta kysymykseltä, mitä mä paljon mietin, että mikä olisi ikään kuin esille nostamisen arvosta niin kuin jostain aiheesta, vaikkapa nyt maisemasta. Että sun pitää tuijottaa sitä maisemaa ja katsoa, että mikä mua tässä kiinnostaa niin paljon, että sit voisi tehdä niin kuin teoksen tai mitä se nostaa mun mieleen, mitkä tunnelmat tai tunteet. Joo. No nyt tässä ollaan päästy jo pitkälle ensimmäinen lappu ja sitten seuraava. Joo. Täällä onkin jotain mitä ollaan jo käyty vähän läpi. No toi on semmoinen, mistä ei ole vielä ehditty kovinkaan paljon puhumaan, on toi uni ja mielikuvitus. Ja ehkä just se kysymys voisi tässä olla, että voiko siitä tiedostamattomasta saada tietoa ja miten, jos voi? Joo. Se oli Freud, joka sanoi, että via regis vai kuningastie, hän sanoi alitajuntaa, eli on unet. Ja valitettavasti Freudin kohdalla se jäi enemmän siihen, tietenkin se ihmiskuva tai käsitys, mikä tiedostamaton on, että kaikki unet on niin kuin infantiileja toiveita tai aggressiota, seksuaalisuutta. Ja jos olet lukenut johdatus psykoanalyysiin tai muuta, että eipä ole oikein mitään tekemistä, josta ei löydetä seksiä tai väkivaltaa. Että kun menee portaita ylös alas tai menee johonkin suuntaan rytmistä toimintaa, jossa hengitys kiihtyy, selkeästi seksiä. Että se oli niin kuin hyvin kapea ymmärrys niin kuin unista, mutta jos on niin kapea ymmärrys, mikä on tiedostamaton, niin toisaalta mihin voi muuhun päätyä. Mutta että taas se, että kun siellä on roskakori, niin roskakorista tulee vaan erilaisia roskakoria ja unen tarkoitus on vain suojella unta. Eli hyvin tällainen redusoiva näkemys, mutta Jungilla juuri taas kun kuva tietoisuudesta on hyvin erilainen, niin mitä unet on? Sehän on mahtava polku sinne tiedostamattomaan, niihin asioihin varjoon, mihin pitää tutustua, työstää, on se sitten siihen ikäviin tai itselle vaikeisiin tai omiin potentiaaleihin. Ja hän kehitti sitten ihan oman niin kuin unen tulkinta. Se on huono sanoa systeemi, mutta sanotaanko tällaisen periaatteen. Kun Freudilla on vapaa-assosiaatio, jota Jung ja monet muut on kritisoinut, että kun mennään vapaa-assosiaatio, me oikeastaan mennään lopulta pois unesta. Jungilla on niin sanottu sidottu assosiaatio, eli kaikki unen symbolit, hahmot, niitä voidaan tarkastaa objektiivisella ja subjektiivisella tasolla. Objektiivinen on se, että
jos siellä on ihmisiä, jotka on todellisia, katsotaan puhuuko ne vaikkapa Jaskasta ja Jaskan mun suhteesta, subjektiivinen, kaikki unen hahmot, symbolit on minun puolia. Eli Jaskakin on minun puoli. Mutta nyt se jungilainen niin kun, tapa työstää on, että jokainen symboli, mä tuon omat assosiaatiot siihen. Ja sitten me mennään seuraavaan. Eli tällainen sidottu assosiaatio. Tämä on sellainen esityö, jonka jälkeen me katsotaan, mitä tämä uni meille puhuu. Mitä nämä symbolit, eli unilla on, se puhuu symbolikieltä, ei tällaista länsimaalaista sana, vaan se maalaa symboleita. Ja tähän kun harjaantuu, totta kai siinä on tunnepuoli ja muut, että se ei ole vain kuvia, että tällä tavalla. Ja tässäkin on se henkilökohtainen, kun on näitä unikirjoja, että kissa tarkoittaa tätä, raha tätä, niin se on ihan hyvä tietää, mitä niin kuin jollain tasolla jotkut voi tarkoittaa, mutta aina mitä se mulle tarkoittaa. Kissa voi olla sulle rakas lapsuuden lemmikki, tai se voi olla se kauhea naapurin pelottava kissa, joka raapi. Eli tämä on hyvin erilainen näkemys, lähestyminen, mutta tällainen jungilainen niin kuin haluaa kuunnella, mitä tiedostamattomalla on sanottavaa, se ei ole tulkintaa, se on yritystä ymmärtää, kun tulkintahan on, että mä tiedän ja tulkitsen. Ja se on dialogista asiakkaan, terapeutin välillä. Ja me ei koskaan unta saada ammennettua tyhjiin. Eli me ollaan aina mysteerin äärellä. Ja Marie-Louise von Franz sanoi hyvin, tämä on vähän meille ehkä vieras, että unet eivät they do not waste spit on something that you already know. Että jos sä luulet, että se tulkintayritys, joka sulla on vaikkapa omasta tai toisen unesta, on jotain, jota te tiesitte jo ennestään. Se ei ole sitä. Unet aina tuovat meille jotain tiedostamattomasta. Joo. Eli silloin kun tulee joku, aha, on se täällä, tai ruumiillinen, vaikka en saa kiinni, nyt aletaan olla sen äärellä, mitä uni tiedostamattomasta halusi tuoda tietoiseen. Joo, tämä on mielenkiintoinen teema kyllä, koska niinku, se miten mä oon itse ymmärtänyt, että jos mä nyt näen jonkun unen tai mä saan jonkun ajatuksen, niin sehän on minun mieleni tuottama. Ja mä voin antaa sille jonkun merkityksen, mä voin niinku tulkita sitä, että mihin tämä voi johtaa. Ja vaikka se ei olisikaan sellainen kivenhakattu symboli, että tämä kissa nyt tarkoittaa, tai vaikka freudilaisesti sikaari tarkoittaa tähän tiettyä traumaa sun elämässä, että sen ei välttämättä tarvitse olla niin, mutta se, että jos mä saan taas sitten jostain asiasta kiinni sen näyn kautta ja pystyn palaamaan vaikka jonkin lapsuuden muistoon tai mihin tahansa, että voisiko tämä käärme nyt, mistä mekin tuossa puhuttiin, että mun yhdessä taulussa on tuo käärme tuolla, mitä mä harvoja asioita, mitä pelkään, niin on ilmentynyt sinne tauluun puoliksi vahingossa ja ehkä se on joku lipsahdus sitten tai tuli niin, apuun. Kyllä, just näin. Sitten mä voin antaa sille jonkun tulkinnan, mutta se, että voiko joku ulkopuolinen niitä tulkita tai voidaanko me niinku löytää yhdessä. Nyt mulla vähän katoaa ajatus, mutta tavallaan se, että onko joku käsikirja, missä tai ei ilmeisesti voi olla, niin just äsken kerroit, että tämä tarkoittaa sitä ja tätä ja että se on liian jyrkkää. Joo, tietenkinhän joku voi ottaa itselleen sellaisen vallan ja aseman ja asettautua koko ihmiskunnan yläpuolelle, että hänellä on tieto. Mutta että tämä jungilainen tapa olla unien äärellä on juurikin dialoginen. Ja sama on niin kuin kuvien kanssa. Että me niin kuin katsotaan vaikkapa tuota, mikä ei katsojille näy, ja että mitä nousee, mikä tunne tai joku. Ihan sama, kun me lähdetään liikkeelle. Ja mä itse kuvaan monesti, että se on niin kuin pingis tai tennis. Että toinen aloittaa, toinen vastaa. No, tiedätkö tuo mitä sanoit, niin tiedätkö, mulle se alkaa avautua tai mulle nousee jotain. Ja yhdessä pohditaan. Nyt tietenkin se, että jos mä olisin sun terapeutti, mä tuntisin sun elämänhistoriaa, mä tuntisin ne kipukohdat, kehityksellisen trauman sisällön, traumat ja niin edelleen, kehityspysähtymät. Niin tietenkin mulla on erilainen näkökulma siihen, mutta ei mulla ole totuutta.
Eli tämäkin on sellainen, mitä me keskustellaan. Ja vaikka olisikin niin, että mä oon 100% oikeassa tai 50, eihän se ole tarkoituksenmukaista. Kato nyt, siellä on tollanen. Niin. Kato, vaan se, että siinäkin, että voiko tuossa olla jotain tällaista, että mä tarjoisin. Ja taas sun oma psyyke, jos se on valmis ottamaan, joo, hei, ihan totta. Ja monesti vaikka meidän äly sanoo, ei ole Juha, ja kroppa vetää. Yleensä meidän koko olemus kertoo tavalla tai toisella. Ja itse olen oppinut aina, että yleensä kun joku tulkinta on se oma tai kulloisenkin työohjaajan tai koulutusanalyytikko, reanalyytikko, niin kyllä mun kroppa-olemus, ja siitä mä oon tyytyväinen, että tässä oli jotain tärkeää. Mutta huomaa, mä löydän sen. Ja tätä mä haluan korostaa, että se, että ihminen, joka tuntee sun elämähistoriaa, sun kivut, voi olla auttamassa kysymyksillä, peilauksilla. Mutta ei tulkita ja kertoa, tämä on tätä ja tämä. Se on hyödytöntä, se on yläpuolelle asettumista, se ei ole millään tavalla terapiaa. Se on ehkäpä tällaisen terapeutin oma problematiikka, jota hän tuo siihen työhön, mutta se ei ole terapiaa. En tiedä, aukaiseeko tämä, mutta... Kyllä joo, ja siis mä oon itse paljon tulkinut omia teoksia ja antanutkin niinku merkityksiä. Esimerkiksi se, että mä oon tykästynyt näihin tämmöisiin rautarakenteisiin, mitkä on hyvin jäykkiä ja ikään kuin jonkun järjen mukaan niinku rakennettu, että siinä ei tuhlata mihinkään wow-efektiin, vaan nimenomaan hyvin joku rautasilta halutaan rakentaa, niin ei yhtään ylimääräistä palaa, vaan ainoastaan ne, mitkä tekee siitä tehokkaasti kestävän ja muuta. Ja se on ollut mulla semmoinen, niin kuin, mä luulen, että se on tullut niin päin, että ne ensin tuli kuviin ja sen jälkeen mä oon analysoinut, että miksi näin. Ja se on tämmöinen niin kuin järjen symboli, ikään kuin tämmöisessä orgaanisessa elävässä luonnossa, joka on niin kuin villi ja vapaa vähän. Niin kuin, ja mä oon hyvin tämmöinen, niin kuin, tai pitkään ollut tosi tämmöinen niin kuin järkiperustainen ihminen, että niin kuin kaikille on joku järki ja järki edellä mennään, niin kuin, että ei ole mitään. Ja mä oon tavallaan nyt pienessä murroskohdassa, kun mä oon joutunut tämän Jungin syövereihin, että täytyy uskaltaa vähän heittäytyä semmoisiin vähän hähmäisempiin niin kuin käsitteisiin ja muihin. Ja se on ollut ihan mielenkiintoista niin kuin omankin psyykkeen kannalta etsiä vähän väljempiä tulkintoja ja näin. Jolloin sä annat tilaa myös tiedostamattoman puhua. Ja me voidaan kysyä, ihan kun sä itse analysoit noin, että sä voit katsoa, missä kohtaa mulla on näitä rautarakennelmia tässä kuvassa. Minkälaisen luonnon, orgaanisen liikkeen, kasvuston, minkälainen rautarakennelma siellä on. Mitä se musta herättää ja mikä se funktio tässä kuvassa, jos se on esittävä kuva eikä abstrakti. Kuinka raskas se on tai niin kuin sä sanot, vai onko se sellainen tarkoituksenmukainen, kun se voi olla raskas, koristeltu tai se voi olla vähän liian heikko. Että me voidaan heti lähteä niin kuin symboleiden kautta kysymään, jotka on apukysymyksiä, eikä sitä, sulla on selkeästi oidipaalisessa vai ei, vaan saat varmaan kiinni tänne. Kyllä joo, ja siellä varmaan onkin jotain, koska mä oon niin kuin, muistan itseni sanoneeni joskus monillekin ihmisille, että eihän ihmisen tunteisiin voi luottaa. Että ihmisen tunteethan ohjaa meitä ihan mihin mielihaluihin ja puhumattakaan, että jos on jotain substansseja kehossa, niin sä voit kuvitella vaikka osaavas lentää ja mennä kohti talon reunaa. Ja silloin pitää niin kuin järjen tulla, että anteeksi, että se nyt voi. Ja se on tavallaan mulla ollut semmoinen, että maailman täytyy perustua järjelle, että niihin tunteisiin ei voi luottaa, koska ne on niin ailahtelevia, että on niin jäsentänyt omaa elämäänsä. Niin ja tästä onkin sitten monesti päästy siihen, että mä oon jopa vähän ylianalyyttinen ja semmoinen, että en anna hirveästi niin omillekaan tunteille niin tilaa tai harvoin niin esimerkiksi suutun ihmisille. Koska aina voi analysoida, että no sillä oli huono päivä tai silloin sitä ja tätä stressiä elämässä, että kyse ei ole minusta, vaan että ja se ei välttämättä ole aina ihan hyväksikäs sitten itselle, että antaa liikaa anteeksi kaikessa. Ja toki joka asiassa on monta tasoa ja puolta, mutta juuri tässä, mitä olet itse tässä sanonut, se, että
että jos ajatellaan individuaatiota kohti niin kuin itseä, psyykkeen tasapainoa, jossa tietoisuus, tiedostamaton, niiden välillä on terve hissiliike, niin se, että sä oot tehnyt taidetta, se on muuttanut. Sä huomaat muutoksen omissa töissä. Ja sä oot huomannut, että sä analysoit omia töitä, joka toimii välineenä. Niin tässä me voitaisiin sanoa, että tämähän kuulostaa ihan niin kuin individuaatioprosessin osalta, jossa sinun työsi, taiteesi on auttanut sua itsetietoisuudessa ja koko ajan tuo tiedostamattomasta materiaalia, jota se tietoisuudessa työstää. Joo. No nyt me voitaisiin ruveta laittaa tätä podia kasaan ja ehkä tästä niinku loppukaneettina voin niinku sanoa sen, että se on ehkä yksi mun niinku viimeaikaisen taiteen niinku tarkoitus ollutkin, että tuotaisiin vähän sitä tiedostamatonta maailmaa ja sitä ikään kuin tunteiden maailmaa niin kuin näkyville. Se on ollut se asia, mitä mä oon halunnut ikään kuin tuoda esiin taiteen kautta ja korostaa, koska mun mielestä hirveän paljon ja vähän liikaakin keskitytään vaan tämmöisiin mitattaviin asioihin, että mitä joku maksaa tai mistä voitaisiin leikata. Ja sitten ihmisen psyyke ja ne psyykkiset vaikutukset jää niin kuin mun mielestä liian vähälle huomiolle. Ihan niin kuin laajastikin yhteiskunnassa ja miksei niin kuin yksilöiden elämässäkin, että nyt on paha mieli, mikä tähän auttaisi, no vedetään viinaa. Mikä se niin, ja sitten ei välttämättä mietitä, että mikä tämä niin kuin pitkäkestoinen psykologinen vaikutus on ja sen takia näitä alitajunnan ja tänne pinnan alle meneviä kuvia on sitten tullut ehkä tehtyä. Mutta hei, suuri kiitos sulle, että tulit. Vai haluatko vielä jonkun loppukaneetin tähän? Kuule, tuo oli niin tärkeä ja tällainen, että Junghan itse puhui niin kuin alkemia ja kristinuskon yhteydestä, että kuinka kristinusko on niin älyyn ja kapeuttava, joka on länsimaalaisen historian kulttuurin yksi pohja. Ja hän näki, että alkemia on juuri tuo feminiinistä puolta, tuo tunnetta maata. Ja hänellä on Pollingenissa hänen vapaa-ajan vietossa sellainen kuva, jossa käärme nielee kalaa ja hän oli löytänyt tällaisen. Hänelle se oli synkronismi. Ja kun sä puhuit, niin tämä tuli mulle mieleen, että hyvänen aika. Että Jungin analyysi oli länsimaista se, että me olemme liikaa sen kapean mielen, maskuliinisen puolen vanki. Me tarvitaan lisää feminiinistä puolta, tunnetta, tiedostamatonta ja sitä puolta. Että jos me halutaan käyttää termejä jungilaisuus, mitä ikinä se tarkoittaakaan, niin tuohan kuulosti hyvin jungilaiselta. No niin, ehkä pieni jungilainen on löytänyt mun sisääni. Mutta hei, suuri kiitos tästä keskustelusta ja ehkä me jatketaan keskustelua jollain toisella foorumilla vielä joskus toista. Kiitoksia oikein paljon, että kutsuit ja sai olla mukana. No niin, kiitos.